leer el mensaje que le traigo del Partido Comunista de Cuba. En el lugar cubano como se sentó luego el Congreso de la Gente Mente. Quiero agradecer la oportunidad de poder estar presente en este Congreso. Haluan kiittää tästä mahdollisuudesta olla läsnä tässä kongressissa. Porque yo en lo personal, cuando me siento entre camaradas, entre compañeros, koska minä henkilökohtaisesti silloin, kun minä tunnen olevani tovereiden joukossa, siento que caminamos hacia futuro. Minulla on silloin sellainen tunne, että nyt mennään kohti tulevaisuutta. Que caminamos a un mundo mejor. Mennään kohti parempaa maailmaa. Es por eso que esto es sentirse como en casa. Ja siitähän tulee tunne, että olen kuin kotona. Estimados compañeros, en nombre del Partido Comunista de Cuba, transmitimos nuestro saludo revolucionario por la celebración del Congreso del Partido Comunista de Finlandia y les deseamos éxitos en el desarrollo de los debates. Estamos en un momento complejo y difícil en el ámbito internacional, caracterizado por una crisis global del capitalismo, cuyo carácter sistémico no admite otra alternativa que un cambio hacia un nuevo orden internacional, donde prevalezca la justicia social para todos, preservar la naturaleza y el medio ambiente. Arvoisat toverit, Kuuban kommunistipuolueen nimissä välitämme vallankumouksellisen tervehdyksemme Suomen kommunistisen puolueen edustajakokoukselle ja toivotamme menestystä tärkeiden asioiden käsittelyssä. Kansainvälinen ilmapiiri on tällä hetkellä hyvin monimutkainen ja vaikea. Sitä kuvaa kapitalismin yleismaailmallinen kriisi. Kriisin järjestelmän kattava luonne ei salli muita vaihtoehtoja kuin muutoksen kohti uutta kansainvälistä järjestystä, jolle tunnusomaista olkoon kaikkia koskeva sosiaalinen oikeudenmukaisuus sekä luonnon ja ympäristön suojelu. La aplicación del actual modelo de acumulación capitalista, el neoliberalismo, continúa profundizándose y extendiéndose a todo el mundo a pesar de las secuencias de fracasos que exhibe especialmente en Europa. No obstante, la respuesta del sistema ha sido descargar sobre las espaldas de las clases sociales más desfavorecidas el costo de la crisis y aplicar las llamadas políticas de austeridad, barriendo el espejismo de un capitalismo con rostro humano. Vallitseva malli ja sen mukainen pääomien kasautuminen, eli niin kutsuttu uusi liberalismi, syvenee ja leviää globaaliksi, eli koko maapallon kattavaksi, huolimatta sen toistuvista epäonnistumisista, erityisesti Euroopassa. Uusliberaalin järjestelmän vastaus ongelmiin on ollut sälyttää kriisien kustannukset kaikkein vähäosaisimpien yhteiskuntaluokkien kannettavaksi, toteuttamalla leikkauksia ja säästöjä, niin kutsuttua niukkuuden politiikkaa. Ja niin se on paljastanut kapitalismin väitetyt ihmiskasvot hämääväksi kuplaksi. En América Latina y el Caribe, continente que desde décadas ha sufrido también las consecuencias de las crisis, tienen lugar sin embargo cambios progresistas y revolucionarios que desafían la dominación estadounidense y los intereses de la oligarquía latinoamericana. Como ustedes conocen, los Estados Unidos han intentado durante 54 años rendir a nuestro pueblo mediante una genocida guerra económica que adquiere por sus dimensiones carácter extraterritorial, violando así doblemente el derecho internacional. Latinalaisessa Amerikassa ja Karibialla maanosassa, joka myös jo vuosikymmenten ajan on, jossa myös jo vuosikymmenten ajan on kärsitty kriisin seurauksista, on siitä huolimatta käynnistynyt edistyksellisiä ja vallankumouksellisia muutosprosesseja, jotka haastavat ja kiistävät USA:n herruuden ja latinalaisamerikkalaisen harvainvallan edut. Kuten tiedätte, on Yhdysvallat jo 54 vuoden ajan pyrkinyt alistamaan Kuuban kansaa jo kansanmurhaa muistuttavan taloudellisen sodankäynnin avulla. Taussaarto on mittasuhteiltaan ulottunut maamme rajojen ulkopuolelle ja siten loukannut kaksin verroin kansainvälistä oikeutta. La administración Obama, lejos
lejos de adoptar su proclamado nuevo comienzo con Cuba, sigue profundizando el sistema de privaciones económicas que afectan a toda la población cubana. El gobierno estadounidense también continúa negando escuchar el reclamo unánime de la comunidad internacional, que ha condenado por 21 años consecutivos, a través de resoluciones de la Asamblea General de las Naciones Unidas, la imposición de este anacrónico y genocida bloqueo. Julkilausutuista uusi avaus Kuuban suuntaan puheessaan huolimatta, Obaman hallinto on jatkuvasti syventänyt taloudellisten rajoitusten politiikkaa, mistä saa kärsiä koko Kuuban väestö. Niin ikään Yhdysvaltain hallitus kieltäytyy jatkuvasti kuulemasta niitä yksimielisiä vaatimuksia, joita kansainvälinen yhteisö on esittänyt YK:ssa. YK:n yleiskokouksen julkilausumat ovat jo 21 vuoden ajan tuominneet aikansa eläneen ja kokonaiselle kansalle tuhoisan taloussaarron. Aprovechamos esta ocasión para agradecer la solidaridad y el apoyo del Partido Comunista de Finlandia en nuestra lucha contra ese bloqueo y por la liberación de nuestros 5 héroes, presos en cárceles norteamericanas, víctimas de la injusticia y el odio del imperio frente a la resistencia y la dignidad de nuestro pueblo. Haluamme tässä tilaisuudessa kiittää Suomen kommunistista puoluetta kaikessa meille osoitetusta solidaarisuudesta ja avusta taistelussamme taloussaartoa vastaan ja myös kamppailussa meidän 5 sankarimme vapauttamiseksi yhdysvaltalaisista vankiloista, joissa heitä oikeudettomasti on vuosikaudet pidetty todistuksena imperiumin vihasta kansamme osoittamaa vastarintaa ja arvokkuutta vastaan. Estamos convencidos que los acuerdos y decisiones que ustedes adopten serán una contribución valiosa a la causa de la justicia que ustedes defienden, a la paz y a las aspiraciones de un futuro mejor para la humanidad. Olemme vakuuttuneita siitä, että edustajakokouksenne päätökset tulevat merkittävästi edistämään tavoitteenamme olevan oikeudenmukaisen yhteiskunnan rakentamista, kuin myös kamppailua rauhan ja ihmiskunnan paremman tulevaisuuden puolesta. Muchas gracias y hasta la victoria siempre. Kiitos. Kiitos Kuuban kommunistisen puolueen.